Ja nyt sitten vielä saatiin kuulla iloisia uutisia, nimittäin tuossa loppuvuodesta joulukuussa on nyt sitten isot bileetkin luvassa. Kerro vähän siitä ensin. Niin onko se nyt sitten Yön ja Suomipupin 50-vuotiset vai niin. Mitkä ne on? En saa sanoa, mutta joo, päätös on tehty, että 10. joulukuuta, se on iso päivä muuten mullekin, äitini täyttää 89 vuotta ja sitten yöyhtiö täyttää 35 vuotta ja Metro-areenalla Yö järjestää sitten oikein semmoiset bileet, kun kuuluu 35-vuotiaan bändin järjestää. Niin, mitä kaikkea se oikein tulee pitää sisällään? Ajattelen kuitenkin teillä toukokuussa ilmestyy 21. studiolevy, tuolla hirveä määrä materiaalia. Niin. Niin mistä sä alat sitten tuollaista? Hiteistä. Niin. Kysiä nyt vedetään niinku hittejä. Ja mun täytyy sitten ihan ajan kanssa miettiä, että ottaako niinku lainkaan esimerkiksi vierailijoita, vai onko se sitten vaan, se on hitti ja hitin perään ja lähtee rakentamaan jotain esimerkiksi niinku kuvallista kaarta sieltä 80-luvulta ja sitten tekee sit visuaalisesti, kun meillä on sellaisia kavereita ja meillä on yhteistyökumppaneita, kenen kanssa me saadaan niinku aikaiseksi siitä todella hienoa, että en mä tiedä sitten, että kannattaako sitä niinku alkaa sekoittamaan, mutta että hittejä ja ikimuistoinen ilta ja ainoa, minkä mä oon niinku päättänyt, että ja itse asiassa soittanutkin, että jos näin käy, että heti kun se ensimmäinen, jos ja kun se myydään loppuun, niin mä soitan tuonne Fuengirolaan Mihakseen, Mihas Naturaalille, sille se Raguelille, joka tanssii siinä, minne tuulet vie sitä flamenkoa. Mä rakennan sulle saatana oman lavan, sä tuut tanssii sinne. Ja mä soitin jo sinne, se oli ihan niin kuin haltioissa, että voiko olla totta. Mä sanoin, kyllä, sulle rakennetaan se lavan päälle oma lava, missä sä tuut tanssimaan. Koska se oli mun mielestä tämän koko puolet taivaasta, puolet helvetistä levyn, mikä nyt ilmestyy. Ja tavallaan se koko, muistan semmoinen niin kuin positiivinen aura, mikä lähti. Mun mielestä se lähti sieltä sieltä Härkätaisteluareenalta, missä tehtiin se video, missä ne Mihas Naturaalin naiset olivat meitä meikkaamassa sun muuta. Heidän rooli siellä katsomossa, kun oli niin siitä tuli jotenkin, ja sitten siellä oli paljon teikäläisiä sun muuta. Mutta mulle jäi koko ajan niin se valtava hyvä fiilis, että jumalauta, nyt näytetään. Jotenkin se lähtö oli niin hyvä. Siellä oli aurinkoa, siellä oli, kaikki meni putkeen. Niin sen kuuluu, Raguenin kuuluu tanssia siellä. Radio Suomi on.